toi yksi soittelu tossa noin, niin mä ymmärrän sitä hankkiutaan. Muut tyypit. Eiks niitä ollut 3 tossa? Se ei ota, ellei se aina. Nyt me ängetään toi tuonne. No täällä on aika lähellä tätä. Ei niitä kuin 2. Tässä on se iso kaupunki. Siinä on ne portit. Se pitää olla pätkäaita. Mikä se on? Se on joku torni. Miksi Sauron pitää laittaa sinne? Ei ne on hyviä. Mut eikö? Hiljaa harhautetaan, joo. Lähdetään minä muista voittaa. Mikä tää niinku on? No niin nyt kerrot mikä on mikä. Sormusten herra. Ei Taru hakkinappuloiden herra. Mitä kaikkia siellä nyt sit on? No, tää on se iso kaupunki, se iso. Mä en muista sen nimeä. Siis se Tossa on sotajoukot. Mikä helvetti se on? Siis se, just se. Se, missä on se Faramerin faija. Yhdessä vaiheessa alettiin... Ei kun Boromiri. Meillä on kalastus. Siis toi Minapiri. Niin. Meiltä hävisi sieltä yksi, niin me alettiin korvaa. Kattokaa, mitä noin Ne on on. natskuleita. Natskuleita. Kun se oli niinku heppa. Se oli niinku Toi Sauron. Mikä on näin? Sauron. Napoleon kieli sieltä Sauron. Pieni lähtö, joka niinku just oli sopiva siihen. Mitä noin on? Se on ne portit. Cool, kun toisen oli. Toi on sellainen iso, sellainen vuoripeikko. Vuoripeikko. Niin, lasketaan heidän määrät nyt oikeesti. Siinä on 6. Siinä on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Toi on se silmä. Kaikki on mustista. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vähän tästä tulee huono kuva. Mikä tää Mun on? mielestä kaikki on. On. No niin, nyt voit rupea leikkiä. En. Et rupea leikkiä. Terve. Niin menee se säätöputus.